Oli kyllä ihan hyvä leffa tää. Apiloiden planeetta, eli tässä on niinku huomasin sittenkin, että tässä onkin Apiloiden planeetta, jonka mä justiin katsoin, niin tää on Apiloiden planeetta, oli vuodelta 68, eli valmistusvuosi on tossa 68 kesti tunti 47. Ihan hyvä skifi-elokuva, tosi niinku hyvä elokuva niinku, eli 68 vuoden mä en tiedä, onko tämä nyt ensimmäinen se Apinoiden planeetta vai niin kuin elokuva. Kyllä mä tälle annan 5/5. Oli kyllä hyvä. Sitten olisi tämä, tässä olisi tämä toinenkin, en ole vielä tätä katsoa. Tämä toinen Apinoiden planeetta on 2001, mutta siitä sitten myöhemmin. Tämä oli kyllä hyvä. Hyvin oli tehty ja hyvin oli niin kuin näytelty tämä elokuva, vaikka tämä oli vuodelta 68, niin kyllä oli niin hyvin tehty. Eli hyvät niin kuin, semmoset grafiikat oli ihan ok ja niin kuin, hyvät efektit ja kaiken pois näin poispäin oli ihan hyvin, että kyllä se 5/5 saa tää Apinoiden planeetta. Eli joo, tosi hyvä elokuva. Suosittelen, kannattaa katsoa tää vanha ensiksi. Tosi hyvä. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.